No niin. Pro-kameralla ihan. Tänään on syöty harria päivällä ja iltapäivällä ja aamulla jaksan syökö eilenkin syöstä. Täällä on aika pimiä jo. Tällä Pro-kameralla tässä yritän ottaa vähän kuvia. Tämmönen paikka mulla täällä on. Täällä sitä yksin pyöriskellään. Siinä on mun kalojen kanssa. Siinä on kalat tulemassa. Ja iltapalaksikin 3 harria. Ei tämä huonosti ole.